Tässä videossa avaan sinulle ovet oman kotiini rakentamaani ateljeihin ja kerron, miten sinäkin voit perustaa kotiisi oikean taiteilijan studion. Kerron myös, miten voit tulla taiteilijaksi oman kotiisi rauhassa, itsenäisesti opiskellen ja harjoitellen. Mennäänpä suoraan asiaan ja aloitetaan taidetarvikkeista. Mitä tarvikkeita tarvitset? No, aivan ensimmäisenä kannattaa tässä panostaa laatuun, eli hankkia hyvälaatuisia taidetarvikkeita, koska ammattilaisen työkaluilla onnistuminen on varmempaa. Koska perinteisesti kuvataiteen opiskelu on aloitettu piirustustaidosta, käydään ensin läpi tarvikkeet, joita tarvitset piirtämiseen. Piirtämiseen tarvitset jonkinlaisen alustan. Se voi olla esimerkiksi maalausteline. Joka tapauksessa jokin pystysuora tai lähes pystysuora alusta on paras vaihtoehto. Jos sinulla ei ole maalaustelinettä tai et halua sellaista hankkia jostain syystä, niin seinäkin käy. Voit teipata piirustuspaperin seinään kiinni. Ja miksi pystysuora tai lähes pystysuora alusta on paras vaihtoehto? Koska se helpottaa piirtämiseen liittyvää mittailua ja vertailua ja havainnointia. Se tekee sitä luotettavampaa. No sitten tarvitset tietenkin piirustuspaperia, piirustuslehtiöitä, irtopaperia. Ja sitten mittavälineet. Ne on todella tärkeitä silloin, kun harjoitellaan piirtämistä. Neulepuikko, se on kätevä mittaväline, sillä voi mitata mittasuhteita ja kallistuskulmia. Sitten myöskin tällainen ikkunan kuivain toimii yllättävän hyvin kallistuskulmien mittaamisessa. Sitten on olemassa tällaisia mittasuhdeharppeja, niillä mittaaminen käy helposti. Varjostusten piirtämisessä auttaa valoriasteikko. Sillä pystyy mittaamaan tummuuksia. Ja näin sitten varjostusten piirtämisestä tulee todella helppoa. Ja vielä sitten väriympyrä, sen tää voi käyttää muistin tukena silloin, kun piirtää tai maalaa monivärisesti. Piirtämiseen tarvitset tietenkin kyniä. Ne voi olla lyijykyniä, hiilikyniä tai sitten hiilitikut on hyvä vaihtoehto. Kynävalikoima ei tarvitse olla välttämättä kovin laaja. Muutamallakin hyvällä kynällä pääsee pitkälle. Tarvitset kynien terottamiseen veitsen ja hiomapaperia tai sitten sähköinen teroti on myös hyvä vaihtoehto. Sillä saa kynästä nopeasti ja helposti todella terävän. Eli tässä nyt oli oikeastaan tärkeimmät piirustustarvikkeet ja näet tässä vielä ne listattuna. Sitten seuraavaksi maalaustarvikkeet. No, maalaamiseen tarvitaan jonkinlaisia siveltimiä. Niitä on hyvä hankkia erilaisia ja eri kokoisia. Sitten tarvitset tietenkin värejä. Öljyvärit. Se on perinteinen tapa harjoitella maalaamista. Hyviä öljyvärimerkkejä on esimerkiksi Winsoret, Newton, Kamplin ja Old Holland.
Öljyvärien ohentamiseen toimii pellavan siemenöljy ja Liquin. Sitten toinen hyvä vaihtoehto maalaamisen harjoitteluun on akryylivärit. Ja tässä näet kahdenlaisia akryylivärejä, normaali akryylivärit, jotka kuivuu nopeasti, ja sitten on tällaiset hitaasti kuivuvat akryylivärit. Ja sitten on hyvä olla lisäksi joitakin apuaineita, esimerkiksi kuivumisen hidastajaa, jotain maalausnestettä. Näiden tarvikkeiden lisäksi on sitten hyvä olla jotain malleja piirtämistä ja maalaamista varten. Valokuvat käy, tai sitten jotkin yksinkertaiset objektit, esineet tai kipsiveistokset. Nämä ovat hyviä vaihtoehtoja. Ja jos piirrät asetelmia havainnosta, niin sitä varten on hyvä hankkia pahvilaatikko ja pöytälamppu. Sitten kun kaikki tarvikkeet on hankittu ja työtila on hyvässä järjestyksessä, voidaan ryhtyä harjoittelemaan. Vai voidaanko? No, itse asiassa ei kannata käyttää aikaa harjoitteluun, ellei tiedä mitä tekee. Nimittäin luotettavan tiedon avulla kehittyminen on paljon varmempaa. Toki tietenkin siitä, että vaan yksinkertaisesti piirtää, maalaa paljon, niin kyllä silläkin, siitäkin jotain hyötyä on. Mutta yleensä käy niin, että jossain vaiheessa sitten tulee kyllä seinä vastaan. Eli jos pelkän intuition ja geenien varassa etenee, niin sillä harvoin pääsee parhaimpaan mahdolliseen lopputulokseen. Tarvitaan tietoa ja hyvää tietoa. Ja nyt sellaista löytyy valtavasti ja aivan ilmaiseksi. Internetissä on paljon hyviä tietolähteitä, on paljon hyviä sivustoja, hyviä YouTube-kanavia. On paljon tietoa saatavilla aivan ilmaiseksi. Monet, tai itse asiassa suurin osa näistä on englanninkielisiä, ja suomen kielellä tätä tietoa onkin sitten paljon vähemmän saatavilla. Mutta yksi hyvä tietolähde on olemassa, suomenkielinen tietolähde, ja se on www.tuomastuimala.fi-sivusto ja sen ohella YouTube-kanavani. Nämä yhdessä muodostaa aika laajan kuvataiteen tietopankin, jossa käsittelee hyvinkin yksityiskohtaisesti piirtämistä ja maalaamista ja sitä, miten niitä voi harjoitella niin, että onnistuminen on varmaa. Eli näiltä sivustoilta saat todella hyviä ja käytännöllisiä ohjeita harjoitteluun. Ja kaikki tämä tieto on aivan ilmaista. Käsittelen näillä sivuilla esimerkiksi juuri sitä, että onko yleensäkään mahdollista tulla taitavaksi itsenäisesti opiskellen ja harjoitellen. Ja listaan näillä sivustoilla noita hyviä tietolähteitä, hyviä muita sivustoja,
hyviä YouTube-kanavia, sellaisia, mitkä olen itse havainnut hyödylliseksi, ja näihin kannattaa myös tutustua. No sitten näiden ilmaisten tietolähteiden lisäksi voi olla todella paljon apua jostakin maksullisesta kurssista. Tarjolla on näitäkin aivan valtavasti, varsinkin englanninkielisiä kursseja. Niitä on aivan ylitsevuotavasti olemassa tällä hetkellä. Ja monet niistä on todella hyviä. Ne on ammattitaiteilijoiden tekemiä ja niistä löytyy luotettavaa tietoa. Löytyy käytännöllistä tietoa sellaista, minkä avulla voi sitten menestyksellisesti harjoitella piirtämistä ja maalaamista, ja kehittyminen on varmaa. Mutta jos olet kiinnostunut suomenkielisistä kursseista, niin siinä tapauksessa voin suositella taidekurssien verkkokursseja. Esimerkiksi piirtämisen perusteet-kurssi, se on varsin laaja katsaus aiheeseen ja käydään aika perusteellisesti tätä aihetta, piirtämisen tärkeimpiä perusteita läpi. Ja tuo tieto tällä kurssilla, se on tekstin, kuvien ja videoiden muodossa. Ja sitten lisäksi kurssilta löytyy keskusteluosio, jossa voi keskustella muiden kurssilaisten kanssa tai sitten opettajien kanssa. Ja opettajille voi esittää kysymyksiä. Heiltä voi pyytää palautetta omista töistään. Ja näin sitten, kun tuo opiskelu se tapahtuu osaavan ohjaajan johdolla, niin silloin edistyminen ja kehittyminen, se on paljon varmempaa. Yleensä käy niin, että omille virheille sokeutuu. Niitä voi olla vaikea nähdä, mutta sitten se ulkopuolinen silmä, apu, se on korvaamaton apu tässä, kun haluaa kehittää taitoja. Eli kannattaa hankkia tietoa. Mutta mitä sitten, kun on aika ryhtyä toimeen, eli mistä aloittaa harjoittelu? Tärkeää on panostaa kuvataiteen tärkeimpiin periaatteisiin ja niihin ydintaitoihin. Eli kannattaa selvittää se, että mitkä on ne kaikkein tärkeimmät taidot. Mitkä on kaikkein tärkeimmät hyvän teoksen ominaispiirteet. Ja kun panostaa näihin kaikkein tärkeimpiin ydinasioihin, niin silloin kehittyminen voi olla hämmästyttävän nopeaa. Eli ei kannata tuhlata aikaa epäolennaisiin asioihin. Samoin kuin ei kannata tuhlata aikaa siihen, että pelkästään harjoittelee ilman sitä, että on ensin hankkinut tietoa. Mutta tuota tietoa, sitä ei tarvitse olla välttämättä kovinkaan paljon, jos se on hyvää tietoa, jos tuo tieto liittyy näihin kaikkein tärkeimpiin ydinperiaatteisiin. Niin silloin tulet menestymään piirustus- ja maalaustaidon opiskelussa. Eli lopulta tässä tullaan siihen, että täytyy harjoitella paljon. Sitten kun on saanut sitä tietoa, niin se pitää laittaa käytäntöön ja sitten viettää paljon aikaa piirustus- ja maalaustelineen ääressä. Sen käytännön kokemuksen kautta, harjoittelun kautta ne taidot kehittyy. Tässä oli nyt joitakin hyviä ohjeita siihen, että miten voit itsenäisesti opiskella ja harjoitella piirtämistä ja maalaamista. Ja toivotan sinut myös lämpimästi tervetulleeksi taidekurssien kursseille, niin siellä voidaan yhdessä keskustella aiheesta lisää ja harjoitella yhdessä piirtämistä ja maalaamista. Kiitos, kun katsoit tämän videon.
Nähdään seuraavassa videossa.